Yllättävän kipakka keskustelu käytiin julkisen sektorin sukupuolikiintiöistä. Arvoisa puoluekokous, on itse omin kokemuksen nähnyt, mitä nämä sukupuolikiintiöt voivat aiheuttaa. Toimin 2 kautta nuorisovaltuutettuna. Ensimmäisellä kaudella meillä oli siellä nuorisovaltuustossa kaupungin virkamies, todella pätevä kaveri. Osas hommansa, häneltä pystyy aina kysymään neuvoa. Toisella kaudellani tämän miesvirkamiehen sopimusta, määräaikaista sopimusta ei jatkettu, koska siihen tehtävään piti saada nainen. Tämä nainen tuli ensimmäiseen kokoukseen esittäytymään ja sen jälkeen ikinä nähnyt häntä. Kertoo ehkä jotain tästä sukupuolikiintiöiden järkevyydestä. Tämä on ehdottoman tärkeää, että me mennään sitä kohti, että kunnissa todella aidosti valitaan molempia sukupuolia kaikkiin tehtäviin, mutta tälläkin hetkellä uskoisin, jos kiintiöt eivät olisi käytössä, voisi käydä niin, että kaupungin hallituksissa olisi miehiä, sosiaali- ja terveyslautakunnassa naisia. Valitettavasti, koska meillä on miehiä suosiva kulttuuri aika monissa kunnissa ja nämä kiintiöt ovat turvanneet sen, että naiset ovat päässeet monipuolisesti erilaisiin lautakuntiin vaikuttamaan ja ne tulevat jatkossakin turvaamaan sen, että sekä nuoret että naiset pääsevät vastuullisiin tehtäviin, koska kyllä nämä tehtävät kuuluvat meille kaikille ja kunnissa tarvitaan naisten osaamista ja kokemusta. Vaikuttaa nyt vähän siltä, että täällä tulevaisuuskokouksessa vanhat naiset on ajamassa näitä asioita samaan aikaan, kun nuoret naiset yrittää sanoa, että me ei haluta olla kiintiönaisia, me halutaan menestyä meidän pätevyyden takia.